Terve, terve, terve. Ensimmäistä kertaa. Terve tänne. Aloitus oli vähän huono. Terve. Miten aloittaisin? Moi, moi. Tai tervepä terve. No, kuitenkin ollaan ensimmäisen videon parissa. Ja vähän täällä. Mä suljen tosta oven, ei kestä kauaa. Noin. Niin ollaan ensimmäisen videon, siis ollaan ensimmäisen agar.io videon parissa. Ja ehkä sitten jossakin joulun tai joulun jälkeen aletaan tekemään Minecraft-videota, jos saan uuden tietokoneen. Riippuu, että onko se edes hyvä. Tai sitten mä vaan ehkä jotakin ulkona semmosia hommia, jossa mä en näytä omaa naamaa, mutta kuitenkin semmoista. Ja niin. Semmoista. En mä enempää teitä pidättele. Mennään peliin. Hei muutos. Ja tämän help please. No aivan sama tumma keksin. Itse tää on keksinyt mun serkku opastajan äiti. Mulla tämä on mun Minecraft skin myös. Mä käytän tätä aika monessa pelissä. Opastaa